Arvoisa juhlayleisö, tervetuloa koulumme kevätjuhlaan. Juhlatunnelmaan siivitti toi edellinen alaluokkien flashmob-tanssivideo. Nauttikaa esityksistä ja heittäytykää mukaan juhlan huumaan. Vaka. Minulla on kunnia kutsua lavalle juhlan juontajat Adam ja Miro. Nyt on kesä.
Seuraavaksi ekaluokkalaiset iloitsevat yhdessä pian alkavasta kesälomasta. He esittävät tanssia, joka sisältää suomalaisia perinneleikkiä ja kansantanssielementtejä. Seuraavaksi näette, kuinka oppiminen sujuu kuin tanssi. Tervetuloa mukaan kolmosluokkalaisten englannin oppitunnille. Jou jou.
Valhellai, ujan shine, nauraa
Nyt palaamme vielä Etelä-Afrikan vuoteen 2010 jalkapallon tunnelmiin ja tanssimme yhdessä Waka Wakaa. Liikkeesi teidät ohjaavat 3. luokan oppilaat yhdessä Mirja ja Päivi-opettajien kanssa. No niin, otetaan vähän flashmobbia nyt sit vanhempienkin kanssa, eli kaikki ylös tanssimaan. Löytyy YouTubesta. Ihan kylmiltään ei tarvitse lähteä, vaan käydään nyt ennen musiikkia vähän näitä läpi. Ja meillä on suuntina yksi, se on ruokala. Eli aina voi aloittaa ruokalan puoleisella ovella jalalla tai kädellä, mutta ei haittaa, jos lähtee muulle. Aloitetaan niin, että lähdetään marssimaan 4 kertaa. 1, 2, 3, työnnä seinää, työnnä seinää. 1, 2, 3, työnnä seinää, työnnä. 1, 2, 3, työnnä. Ja viimeinen kerta. Työnnä ja työnnä. Sen jälkeen tervehditään. Lähetellään lentosuuppo toisella kädellä, tehdään pieni aurinko ja ravistellaan. Sama uudestaan. Tervehdys, lentosuuppo, aurinko ja shake. Sen jälkeen torjutaan vähän Suomi finaaliin. Eli lähtee 1, 2, 3, torju. 1, 2, 3, torju. 1, 2, 3, torju. 1, 2, 3, torju. Ja täältä sitten, kun kädet on ylhäällä, lähdetäänkin vetämään kantapää eteen käsien väliin. Näin. Ja vuoropäin. 5, 6, 7 ja 8. Sitten tähän ruokalaan aaltoja. Ja seinää aaltoja. Ja sit sormet olkapäille ja melotaan. Ja aallot. Ja melonnat. Tämän jälkeen välisoiton jälkeen on vapaata jammailua kukin omaan tyyliin. Ja sitten lähtee kierros uudestaan tervehdyksellä. Sen jälkeen tulee torjunnat ja sen jälkeen on kanta eteen. Ja vielä aaltokädet. Näin. Dust yourself off and back in the shadow.
tuon rytmittämään varmaan. Vitosluokkalaiset ovat tutustuneet kevään aikana rivitanssin saloihin. Seuraavaksi esitämme teille tanssi, jossa 32 askelta ja se on 4. seinän rivitanssi. Seiskaluokkalaiset esittävät koko joukolla rytmien tanssia.
Vartalon liikkeet ja itse tehdyt soittimet kourun soittimien lisäksi vievät meidät rytmikudelmien kautta Aasian maille. Seuraavaksi yhtenäiskoulun tanssiryhmä Dancing Girls vievät meidät vauhdikkaan iloisella lattarikoreografiallaan kuumaan ja aurinkoiseen latinalaiseen Amerikkaan.
hyvää kesää kaikille. Jag önskar er alla en riktigt skön sommar.